no niin. Ei kun pikakeikka, mennään tutustumaan. Tänne tuli uusi päivitys, kuten näkyy. Volvo VNL on nyt rekkapelin Amerikka-versiossa. Kestää 600 heppana silmä. Käydään katsomassa, minkälainen tämä on. Mä hörpin tässä kaffetta samalla. Ups. Noniin. Jaaha, ja mitä täältä muka päästää pois? Penkkiä tarvitsee kyllä nyt säätää ja peilejä vähän se. Noin. Murina on ainakin mahtava, jos ei muuta. Me taidetaan kyllä tarvita hiukkasen. Päästiin pois sentään. Onkohan täällä nyt ääni vähän turhan kovalla? Olisiko toi hyvä? Kokeillaan tuolla. Jaha. Kaikki muut häipy jonnekin. Tie on tyhjä.
Murina on ainakin mahtava. Onkohan tässä Volvon omakone vai joku katepillari? Tai kummins, mikä se on? Mittaristo on kovin tuttu näin eurooppalaisessa. Paitsi että tuolla oikeassa yläkulmassa ratitakaan tuo jarrupainemittari, kun jarru painaa se nousee. Tätä on aika tutun näköinen. Rattikin on ihan kuin eurooppalaisista. Murina on kyllä aika mahtava näin kuulokkeiden kautta ainakin. Hyvät on kyllä murinat, ei sitä voi sanoa. Hidastinkin on tässä mallissa. Taitaa olla valokuvan aika. Ups, onpa se liki. Mennään se vähän alemmas, olisiko se tältä suunnalta hyvä. Tämä voisi olla aika hyvä tällä ensi alkuun. Tai mennään vähän enemmän tonne päin. Tää katsotaan, jos me tässä valla tällä puolella. Ja tuo nokka jotenkin, luulenko mä vaan vai vääristyy, kun se tässä on vähän. Sumennus on taas tapissa, semmoista me ei tarvita. Vähän lähemmäksi vielä. Siinä on hyvä kuva. Jees.
Morinat on kyllä hienot. Säilytystilaa löytyy. Missä mun kahvimukit on? Kuka on vienyt mun mukit? No, jaksaa, vetää vaan. Jaha, siellä on joku pysäytetty. Mitä täällä on paino? 118 500 Amerikan. Mitä toi nyt sit oli suunnilleen puolet? Oliko toi nyt sit 55 000–60 000 kiloa? Kuussataa kone, niin ei se nyt paljon pitäis vielä taistella, mutta näköjään vähän se. Tää ei kyllä jaksa suurimmalla vaihteella mennä. Näissä oloissa. Joo. Ainakin vielä vetää. Mä olen saanut semmoisen koulutuksen, että kierrokset pitäisi olla mahdollisimman alhaat maaltia ajossa, eli vihreän alarajalle. Se nyt ei taida pelissä olla niin tarkkaa, mutta... Se onko jotain oppia, se sinne selkärankaan iskostuu, niin se on siellä sitten. Joo, nyt se vaihtuu. Käskytetään manuaalisesti, niin eiköhän se siitä. Se on ihan tuossa rajalla, että jaksaako... Joo, ei. Taas.
Entä 17? Eikö 17? Ups, meinattiin kiilata sementtiauto. Kukaan ei nähnyt sitä äijää. Hyvä. Joo, toki tässä voisi ajaa 65 mailia tunnissa, mutta kun tämä 55 on semmonen suunnilleen 88 kilometreissä. Ja meillä on olevina jonkinlainen raskas kuorma, niin ei nyt ruveta koheltamaan kauheasti. Tunti aikaa mennä, niin ei mitään hätää. Ja nyt se tippuu rajoituskin 55. Ja 4-5. Sitten se tippuu vielä 3-5. Vaikka täällä on ekonomiasetus päällä, niin hirveä korkeita kierroksia pyrkii käyttää siltikin. Iflop. Iflop restaurant. Iflop. Nyt tulee mieleen jotakin, mutta jääkö sanomat? Viisi minuuttia, 57 minuuttia, ei mitään hätää. Paitsi, että mites me mahdetaan saada tähän parkkiin. Jos Blastoid poika ei olekaan kovin tilava piha, niin... Jotenkin tää Volvo on niin kotosen oloinen, vaikka onkin Amerikka-versio.
jyrkkiä käännöksiä ei saisi tehdä. Ainakin jos meinaa renkaita säästää. Onneksi tää on tämmönen. Ajetaan vaan paikalle. Ja betoniporsaiden tuolla puolelle. Nyt tää ottaa aitaakin. Auts, auts, auts. Au, au, au. Nyt jos ei tää mene heti oikealle kohdalle, niin se on entinen tämä parkkeerausyritys. Hyväksyy sentä. Käsijarru. Katsotaas vähän mitä tuolla mittaristossa on. 156 gallonaa, 1150 mailia. Vaihteisto pistetään vapaalle. 52,000 mailia ajettu. Tuossa on bakkari. Mikähän lämpötila toi on? 98 Fahrenheitia. Öljylämpö 195. Jäädytinestä 187. Siinä on tää valittu ohjelma, ekonomi. Keskikulutus 3,2 mailia gallonalla. Ei lähellekään hyvä, mutta oli meillä nyt painoakin. Ja siinä on kaikki mitturit jo. Kyllä, kyllä. Olet ihan tutun näköinen polttoainemittara. Ihan samanlainen kuin suomalaisessa kalustossa. Ainakin linja-autoissa on just tuollainen. Niin kokijarruslukumittari ja kaikki muukin. Sammutetaan moottori. Jep.